esitellään Tarjan kanssa vielä yksi auto sinulle. Nimittäin se kaikkein paras. Ja sehän on tietysti Mersu. 3,5 CD. 3 litran koneella V6. 2,5 kaakkia löytyy ja ne on kaikki muuten kotona. Eihän täällä on ajettu paljon mitään. Vähän yli 500 000. Ja on hyvin huollettu. Ja justis niin ennen katsastusta tuossa keväällä niin laitettiin kaiken maailman hydrauliputket tonne moottorin alle. Moottori oli pois paikaltaan. Ja joka kulmassa on uudet jarrut ja on viimeisen päälle laitettu. Ei mitään vikoja missään. Joka suuntaan on niin paljon tutkaa, kuulkaa, ja härpäkettä ja on hierovaa penkkiä ja ties vaikka mitä heittoistuita saatana löytyy. On komia peli. Heitäpä rakas runti ympäri ja ota vähän vilinää. Ja siinähän se on tietysti ensimmäisenä se mikä pitää ollakin. Iso moottori. Mutta ei se pahasti vie löpöä. Se on tuossa matkaa, jossa reilusti alle 7. Aina 6,2, 6,5. Ja löytyy sitten muuten vääntöä, että ei tarvitse itkeä. Jalkoihin ei jää. Eikä ole mitään ketjuhuolia tuossa moottorissa. Se on mulla nyt ollut sen verran aikaa, että voi sanoa, että ei ja peli. On sähköistä takaluukkua. Siinä on niin paljon kaikkea vempaita saatana, että ne osaa käyttää. Katsokaa nyt sitä sisustusta. Onko tuolla ajettu kunnolla? On sillä ajettu, mutta ei se näy missään. Se on Mersu. On kuulkaa nätti. Muukin kuin valokuvaa. Tuolla rahalla ei tommoista autoa saa mistään. Huolettomia kilometrejä on öljyt vaihdettu ja B-huoltokin on justi se. Kuukausi sitten tehty B-huolto. Hyvät kahdet hyvät renkaat. Vielä ajelee. Nyt ei kuulkaa muuta kuin vyötä tiukemmalle ja ostohousut ylös kainaloihin ja autokaupoille ja arvakkaat mitä. 8,5 tonnia. Sillä lähtee nyt Mersu ja on hyvä. En osaa kuule muuta kuin kehuu tollasta autoa. Ei tarvitse itkeä perää kun tolla lähtee pihaseen. Jos sulla on jotain vaihtoja ja ehdottaa niin antaa tulla vaan, mutta kalliimpaan en vaihda. Reipas käteistarjous, niin autohan lähtee vielä tuosta vielä vähän halvemmaksi. Palataan kuule asiaan, jos kiinnostaa. Ja miksei kiinnostas, jos hyvä auto on sulla hakusessa, niin se on tämä.
Moro!